caution. The safety car is out. Nyt on naurattavaa. Tanki hävisi. Look after these tires now. We want to finish the race on this compound. Vain se näillä ainakin paljon helpompi kuin näillä on. Onks tuolla nyt kuinka monta peluria on? Onko viis vai? Oletteko pelissä? Oo. Va. Ei, mulla ei riitä resurssit vittu tähän enää, saatana! Mikä vittu resurssit? Ei osaa syöttää. This is your final lap of the race. Ampu maalin piipa yli. Ykkösenä, mutta... Penaltit johtaa mut siihen paalupaikalle, kärkipaikalle. Voitto tulee, grande makina! Vittu ja on. Helvetti hieno, kun siellä on 10 kuskia ajamassa. Voi mä puolet niistä näin. Gratsi ragazzi! Okay. 13 kuskia. Heli vittu. Ei voi minkään vittu. Ensimmäinen kisa kun on alle 15 kuskia. Tässä sarjassa. Hyvä kisa. GG. Voit. Voitin! Ammo. Semmoset tanssit tälle.